Kuule, tästä tulee vuosisadan joululaulu. Tervetuloa Behind the Scenes Hero 2023. Ollaan kuvaamassa meidän joulubiisiä, musavideo. Meillä on nyt ollut semmonen jokavuotuinen tapa, että me otetaan joku biisi ja tehdään siitä eromainen versio. Sitä ollaan nyt tekemässä vähän isommin kuin normaalisti. Joku kopotti oveen, mennään kattoo. Moi moi! Päivää. Ville kuulla, moi. Tultiin kuvaamaan musavideota. Vähän joulunamea, niin päästään fiilikseen. Ja joulukuusi on... Tuolla on Kääriä verho. Kääriä on meidän jälkeen. Joo. Täällä voi äänittää jonkun elokuvankin, kun on noin iso vihreä verho. Me on tullut tällaisen kasattavan joulukuusen, mikä nähdään kohta, että päätyy se videolle, koska tää näyttää vähän haasteelliselta. Mutta pitää päästä joulutuulelle, että kuvaajamieskin voi hakea vähän joulukarkkia, kun mie toin tuolta. Hei, anna mie kuule tarjous Ville. Ja kun nää on kiinni, mie en tarjoakaan vielä mitään. Avaa itsellesi tosta yksi herkku. Niin pääst vähän tunnelmaan. Ovi kiinni ja tullut. Sieltä tulee lead singer Robert Köpi Kyöstilä. Terve terve. Tervetuloa. Kiva olla täällä. Wow! Siis on messa. Kato, kuusi on kasattu. Toisella puolella samanlainen. Joo. Käy Simonkaan vähän kieriskelee. Tehdään tämmönen MTV Cribs. Tää on meidän taukotila. Löytyy kahvikone ja jääkaappia. Kyllä hienot setupit. Simo, mitä mieltä sä oot siitä niinku asettelusta? Kova meininki. Alkaa olla joulunen tunnelma vai mitä? Jep. Täällä on kuvailtu, täällä on jörnitty aika paljon tänään. Santtu oli just äsken. Lähikuvissa ja Oli hyvää settiä. Hyvää Se on meidän settiä. kiltokuva poika. Tästä tulee kyllä kova. Mikäs tässä puitteet on? Puitteet on hyvät ja ammattitaitoinen meininki. Kiitos Simo.